kärkisijoja, mutta Samuli Vasalan komennossa porukkaa viedään ja viedään aika hyvää vauhtia. Tässä on ihan juoksemisen meininkiä. Se nähdään siitä, että edelleen välimatka kärki kaksikosta seuraaviin. Se on kasvamaan päin ja siellä on Kotila nyt kohta jo joutumassa siihen tilanteeseen, että hänenkin ohitseen menee siitä pääryhmästä useampi juoksija, ellei vauhti parane. Nimittäin sen verran kiirettä siellä on pakko pitää, jos mielii pysyä mestaruustaistelussa mukana. Vasala, Talasjoki. Ja seuraavana tulee Marko Kotila, eli hän on uudestaan ottanut tämän kolmospaikan ja hänen takanaan Tuomo Lehtinen ja Kim Bergdahl. Siinä viisi juoksijaa jo aika kirkkaasti erossa muista ja Bergdahlkin kokee pieniä vaikeuksia. Tämän viiden juoksijan ryhmä on jakautunut niin, että kaksi on kärjessä, Samuli Vasala ja hänen kaverinaan Mikael Talasjoki. Ja sitten Marko Kotila on ilmeisesti uudelleen ehkä liittymässä tähän kaksikkoon. Sen verran hyvä vauhtista on Kotilankin meno. Ja näin jäisi sitten Lehtiselle ja Bergdahlille seuraavat tilat. 5.23 ensimmäinen kierros. Eli tässä mentiin noin 2.40 kilometrin vauhtia hieman päälle. Eli ihan hyvää kyytiä. 35 metriä kärkikaksikosta Kotilaan. Kolmantena Tuomo Lehtinen. Ja seuraavana on sitten Kim Bergdahl. Eli Tuomo Lehtinen totta kai neljäntenä, koska hän on Kotilan takana. Kotila on kolmantena ja Bergdahl on ollen viidentenä. Eikä siinäkään asetelmassa mitään kovin suuria muutoksia, mutta sitten taaempaa on aika pitkä matka nyt päästä enää mukaan edes mitalitaisteluihin, puhumattakaan mestaruustaistelusta. Jari Matinlaurikin ohittaa tämän kohdan siinä noin juoksuryhmän keskivaiheilla, eli hän on jo urakoinut itselleen mestaruuden pitkällä matkalla ja nyt sitten lyhyemmällä ei tietystä vauhti enää riitä, energiavarastot tyhjenivät kuitenkin sen verran siinä pidemmällä matkalla, että Matin Laurista ei ollut toiseen mestaruuskamppailuun. Ja nyt näyttää siltä, että vaikka taistelua vaaditaan matkan varrella, niin Samuli Vasala on pudottamassa myöskin Mikael Talasjoen vauhdistaan. Juuri tällä hetkellä Samuli on jo 30 metriä edellä Mikael Talasjokea ja näin tämä 4 kilometrin mestaruustaistelu näyttää päättyvän niin kuin tässä hieman ounasteltiin ja niin kuin useimmat jo ennustivat ennen kisan alkua. Eli Samuli Vasala on uusimassa viime vuoden mestaruutensa. Ja Talasjoki katselee jo hieman huolestuneen näköisenä taakseen ja se on yleensä aika huono merkki. Eli pelko siitä, että seuraavat tulevat turhan lähellä on hiipinyt jo ajatuksiin. Ja kyllä Talasjolla kuitenkin on vielä aika reilu etumatka seuraavaa kilpailijaa, joka edelleenkin näyttää olevan Marko Kotila. Mutta jatkuva katse taaksepäin kertoo siitä, että Talasjoki tällä hetkellä kokee kyllä aika suuria tuskan hetkiä. Vasala sitä vastoin juoksee edelleen lennokkaalla askeleella karkuun muilta ja lisää reippaasti etumatkaa Talasjokeen. Ja jännitys tällä hetkellä tässä juoksussa onkin lähinnä siinä, että miten tässä kakkoskamppailussa käy. Tällä hetkellä voisi ennustaa, että Marko Kotila ohittaa ja sivuttaa Talasjoen tien ja sen jälkeen hopeakamppailukin olisi ratkennut, mutta eipä nyt vielä jaeta tätäkään sijoitusta ennen aikojaan, mutta Kotila näyttää kyllä huomattavasti tuoreemmalta kuin Talasjoki juuri kilpailun tässä vaiheessa. Ja näin tapahtuu tämä ohitus, eli Kotila hetkessä ohi Talasjoen ja näin